Tässä on uusi kotimme. Lindbergin puistotie 5A7. Päivää. Uusia asukkaita vai? Rauhan räppääjä. Päivää vaan. Minä olen Risto. Herra Lindberg, hauska tutustua. Hei Risto, olet hyvä räppäämään. Moi Lindberg. Ai, herra Lindberg! Herra Lindberg, onko tämä teidän huivinne? Ai sielläkö se onkin? Se oli tarttunut meidän fiikkukseemme. Ottakaa kiinni! Oho. Minä pudotan sen tossulla. Kokeilen vielä toisella. Rauhoitu rauha. Minun täytyy kiivetä puuhun. Minä tulen auttamaan. Ei rauha. Tulkaa heti, täti on pulssa. Pari keski-ikäistä eikö puhun? Tärkeintä on hyvä tiimihomma hallussa. Ei tässä mitään hätää. Tulkaa katsomaan. Miten sinä sait ne alas? Tällä tavalla.